No niin, nyt on projektina tämmönen vanha 40-50-luvun funkkissenkki, joka pitäisi kaventaa 50 sentistä 30 senttiin, eli käytännössä puolittaa se koko senkki. Tuossa nyt otan sitten vähän osia pois ja ovia pois ja näkee vähän sitten, että mitä kaikkea sille sitten pitää ruveta siinä sitten tekemään. Nämä on aika semmoisia erikoisia projekteja kumminkin, kun ei tämmöistä ole tullut kukaan koskaan pyytämään, että tarvitsisi puolittaa joku vanha senkki. Niin ihan mielenkiinnosta, että miten se sitten siitä mahdollisesti onnistuisi. Siinä vähän laitetaan sitten tietysti kaikkia ruuveja ja muita sinne rasiaan, että ne pysyy tallessa, ja otan sitten vaan tuosta rungosta pois noin saranat, että oville ei tehdä mitään, niin saranat pysyy ovissa, niin ei tarvitse niitä sitten moneen kertaan ruuvailla. Joo, siinä vähän puolitetaan senkkiä ja tosiaan niin tuohon loppuosan puolikkaaseen sitten ihan vaan naulasin ohjurit kiinni, koska ei oikein ole verstalla muuta kuin käsisirkkeli, millä sen saa puolitettua, mutta kohtuu hyvin se siinä sitten onnistuu, että katsotaan mitä tästä nyt sitten tuleman pitää. No niin, siinä puolitan noin sisäosat, sisäseinä ja laatikoitten noin reunat niin ihan feinillä sitten niin monitoimisahalla, kun ei oikein muuten sinne mahu mikään tonne väliin ja feinillä saa kohtuu siististi sitten kuitenkin tehtyä kaikki tollaset, että ei ole mikään semmoinen ongelma, että siinä nyt sitten jotakin sattuisi, että vakaalla kädellä vaan. Ja siinä nyt sitten näkyy se puolitettu osa. Kun näkyy, niin rimarakenne. Ja sitten laitoin ton takaosa sopi suoraan tonne uriin tuommoisella pyrstöliitoksella. Eli siitä saatiin vähän tukea sitten tuohon kaappiin, että se pysyy kasassa, kun ruvetaan sitten työstämään sitä vähän sitten lisää. Siinä vähän näkyy sitä rakennetta, että kohtuu hyvä siitä tuli. No siinä kokeilen sitten vähän Tingilengon väripetsiä, antiikki, ruskeeta ja kiinanpuuöljyn sekoitusta tuon pintaan, että miten saadaan vähän naarmuja pois, kun asiakas ei tosiaan siihen halunnut sen enempää, että haluaa, että se näyttääkin vähän sitten sellaiselta vanhalta, ja aika hyvä siitä sitten kuitenkin loppupeleissä tuli, kun saatiin se pinta siitä tehtyä, niin siinä ei kauaa sitten ja ihan fiksun näköinen siitä sitten tuli, että asiakas oli ainakin tyytyväinen. Mutta siinä nyt ei muuta sitten oikeastaan tehtykään tuolle pinnalle, että tosi putsasin sen tietysti ihan vaan liasta ensinnä pois, mutta muuten sille nyt ei mitään sen isompaa. Siinä nyt näkyy muutamia kuvia sitten valmista tuotteesta sitten ja tekovaiheesta, eli on puolitettu ja kaappikin pysyy pystyssä, niin silloin se on aika hyvä kumminkin. Siinä tosiaan laitettiin sitten vielä seinään kiinnittämistä varten, koska se tuli niin kapea ja korkea, niin laitoin pienet kulmaraudat sinne valmiiksi, että saa sitten seinään kiinni. Siinä on vähän tehtaan leimaa ja valmista tuotteesta sitten kuvaa. Mutta sellaista täällä. Kiitoksia.